Oikein loistavaa päivää juuri sinulle siellä arvon katselle. Tervetuloa Merkkarin striimipelailujen pariin. Tänään pelataan Disco Elysiumia, kuten viimeksi luvattiin. Nyt lähdetään siigaamaan ruumista. There he still is, looking right through you. Kuten sanottiin, niin jos on chanssi, niin on chanssi. Joten 3% voi tapahtua. Jos tulee insta-kutoset, ykköset on aina always lose ja kutoset on, ja sehän on aika hyvä prosentti, että tulee kutoset. Se on parempi kuin 3%, eikö ookin? The smell is repulsive. It pushes in from your mouth. More instant and more familiar than anything you'd expected. More fever than odor. It fills your mind, flushing you from within. Mua harmittaa se, että se on endurance, mikä puhuu. Onneksi meillä nyt on vielä pointseja, mutta niin. Try to walk away. Oh god. Too late. It's impossible to keep in. Your body curls and pushes it out, burst by burst, until a pool of vomit lies under your feet and your throat stings from the stomach acid. I'm sorry. It's okay. Happens to everyone. Keep it. Thanks. I don't need your pity. The hangover is clearly making this worse for you. You could use some ammonia to clear your head. Okay, where do we get ammonia from? That young woman, the Joo, gardener, sehän puhuu siitä. Hajusuolesta. Yhden endurance jostain, jos otat jonkun vaatteen pois. Oliko meillä joku? Meillä oli joku, taisi olla joku ehkä. Eikö ainakin motoriikka heikentää meidän housut, koska ne saatanan kireet tosta treisien kohdalta. Se heikentää meidän motoriikkaa. There might be some in the fridge. Joo, käydään katsomassa. Inspect victim's body. Get ammonia from the gardener from yes. Me saatiin items. Se maksaa 2,50, eli me ollaan lähempänä 100, kun arvaattekaan. Ei tarvita noita kuin 50 tyyliin. Se on hyvä sit. Ihan hyvä sit. Parempi onnistumisprosentti kuin mulla naisten kanssa. No, vähän tuntuu samalta kanssa kyllä, että ei oikein prosentit ole kohdillaan. Prosentit ole kohdillaan. Ja sit jos on, niin mä kusen senkin jollain tapaa. Mutta se on aina tällaista. Pärjäätte aika lujaa, kun luulin, että oli lopettelen striimiä. Nyt vaan tervetuloa tiskiin saman tien perään. Meni useampi. Hei! Nää on aina tube-hommia. Siis yleensä kun mä nauhoittelen tai striimailen jotain tällaista, niin mä samalla nauhoitan nyt YouTubeen. Niin mä teen sinne YouTubeen aina sellaisen tunnin mittaisen pätkän, koska se on paljon helpompaa kuin se, että mä lataan sitten Twitchistä jonkun 4-tuntisen vodin ja siitä pätkin tunnin jaksoa, niin se on aina kiva tälleen niin kuin poikkaista kesken kaiken striimiä, niin aina sellainen pieni jaksolopetus sinne välein. Mut joo, sanon kyllä sitten, kun ollaan ihan oikeasti lopettamassa. Chatti aina huijaantuu. Aina huijaantuu. Artukille kanssa oikein mukavaa iltaa. Do you still have your salts? I think I could use some. Sure. Yes. I'm done with them. She takes a small capsule out of her breast pocket and hands it to you. Go easy on that stuff. It gave me a terrible headache. Ei hätää, meillä on jo entuudestaan. Kato tätä miestä. Meillä on entuudestaan jo pääkipä. Eli me saatiin sieltä. Thin glass tube wrapped in a cotton netting used to treat fainting spells. Produced by Saint Baptist Pharmaceutical. Ja. Joo, yes. Käydään koittaa uudestaan. Käydään koittamassa uudestaan. Olisiko meillä parempi tsäkä tällä kertaa? Mitäs ne Artuken tiistaihin kuuluneepi? Se on aika pitkälti zoomattu kyllä. Niin meillä on se avainkin. Pitäisikö meidän katsoa sitä roskista? Unohdin se avaimen ihan täysin. This trash container is locked. Open the padlock with the key. Says, with a well-oiled crack, the lock pops open. Unohdin saman tien. Tätähän me hakemaan. Possible to simply raise the lid. Don't. Maybe you shouldn't. Minkä takia sä nyt rupeat? Didn't I just have a premonition that there's something in there? There is, but you won't like it.
Sweat forms on your brow. Your hand is still on the lid. Kyllä me tehdään tää. Open the lid. Nyt lopeta Inland. The smell of rotten food rises to greet you. You see soggy cartons, dirty rags, and organic waste. Joo. Continue. We're just in time. This hasn't been emptied for over a week. Look under the boxes of carton. You see milk and egg rest with one broken egg in it. Some pasta wrapper. Picking up the soggy packages somehow feels familiar. Tunnin mittaiset jaksot on kyllä hyviä. Itse ärsytti, kun minulla ainakin YT, niin hyvin tykkää lataa kesken jäänyttä jaksoa kunnolla, vaan aloittaa se alusta. Mullakin joskus aina jää niin silleen, että se muistaa, mihin on jäänyt, mutta sitten taas monesti on, että starttaa alusta. Ja yleensä se on aina silloin, kun haluaa startata alusta, niin se aloittaa jostain puolesta välistä, ja sitten taas kun sä oot silleen, että okei, mä katson tätä eilen, mä jatkan sitä nyt, niin se aloittaa se alusta sitten. En tiedä, onko ihan mun tapainen peli, mutta tykkään tästä maisemahommasta. Tämä on kyllä joo, tämä on kivan näköinen. Ja genre itsessään, niin kuin sanoin, niin ei ole meikäläiselle tuttu, hirveän tuttu, mutta tykkään kyllä tästä pelistä. Ja se, mitä mä oon pelannut, niin on kyllä aika kovaa nousemassa omaan top 10 listaan kanssa. 6 tuntia ruveta kelaille, jos haluaa jatkaa siitä, mihin jää. Joo, siis tunti on mun mielestä hyvä. Puolessa tunnissa ei aina oikein kerkeä tapahtuu mitään, ja vähän riippuu pelistä kanssa. Ja tunti on sitten taas sellainen, että jos sitä menee hirveän paljon pidemmäksi, niin se on sitten vähän raskasta katteltavaa. Niin tunti on sellainen aika optimaalinen itsellä ainakin. You've done this before. The movements are recorded in your elbows, the methodology in your fingers. You're used to this. Used to what? Dumpster diving? No, searching for evidence in the trash. Nice, eli me ollaan oltu hyvä poliisi. Dive further. A box falls into pieces in your hands. Batiste Soleil cereal. There are plastic pasta packages below. And turbo noodles. Maistuisi kyllä Nothing of note, turbonuudelit however. nyt. Pick up the rags. Among the threadbare kitchen towels, something catches your eye. A pair of denim trousers. Hetkinen. Grab them. As the legs of the slime-covered jeans begin to unspool from the garbage, a rank corpse smell fills the air. Voinko laittaa ne päälle jalkaan? The victim's clothes? Cadaverine odor is faint. If these belong to the deceased, they were removed when he was still in the early stages of decay. Drop them in here, officer. Aha. En saanut niistä uusia diskohousuja itsellä, niin olikin ilmeisesti uhrin housut. Lieutenant produces plastic bag. Black plastic bag. On sanottu 3 kertaa putkeen. Marked evidence from his pocket. Back the trousers. Guitar marked blue jeans. Pockets empty or emptied. He wore them with a belt, too. The white belt. The loops appear stretched, but Looks in the container. the belt is missing. That's it. Do you see anything else in there? I have another bag here. Katsotaanpa. Something slimy catches your eye. Reach for it. A drab, long-sleeved shirt, olive-colored, appears from the food waste, dripping with pus. Back the shirt. This is a military type overgarment. No label or serial number. This is the kind of rib-knit shirt that's worn over light armor to conceal it in an urban scenario. Anything more? The rest of the rags are just kitchen variety waste. A yellow old mug that catches your eye. But other than that, A drawn out towel, a mug. That's all. All right. We should go to Gart again and ask if he knows who put the clothes in the trash. It could be as simple as someone from the hostel cleaning the yard. Or that one. I'd advise against confronting that force. Joo. You think someone from the whirling might have been involved? Mä en tiedä, miksi whirling on niin vaikea sanoa. Not really. All we know Hirveän is vaikea. the Uudet victim's levikset clothes were in the sieltä. trash. The lid was locked and his establishment had the key. It's just a small loose. Taustahommista, siis meinaatko sä niinku näitä tällaisia niinku, ja niinku näitä kaikkea artteja, koska nämä on mun mielestä törkeä hyvän näköisiä. Vähän sellaisia kriipejä, tää on monella tapaa tosi uneasy. Se sopii tähän pelin teemaan mun mielestä tosi hyvin, että tää kaikki on vähän häiriytynyttä ja vähän ahistavaa. Mutta mä tykkään tosi paljon kyllä siitä, miltä tää näyttää, koska tämänkin elämä tällä hetkellä on ehkä vähän sellainen häiriintynyt ja ahistava. Päätin ottaa virkkaamaan vilttiä, ja nyt olisi sormis koko ajan semmoinen tarve nypeltä ja jatkaa sitä, mutta on virkannut niin paljon, että sormiin sattuu. Mun mielestä virkkaaminen edelleen vaatii jonkunnäköistä magiaa, koska se, että sulla on 2 puikkoa
kasa lankaa, ja sitten siitä tulee oikeasti konkreettisesti jotain, niin se on taitolaji kyllä. We need to ask the kids who put them here. What's he on about, kids? Oppa nyt hiljaa. Hear that, Kuno? He thinks you're an infant or something. See? Näin. The lieutenant nods, then looks back into the trash container. Search the food waste. It's just organic waste, cold and slimy on your hands. Apple and potato peels mostly. Unidentified sludge. And the Ruumiilta occasional ottaa chicken housuja bone tarvii. thrown Tarvitaan in for diskohousuja. good measure. But hey, Uudet diskohousut. nothing. It's nothing. Nothing more to see here. Okei. What's this? What? A blue piece of plastic sticks out from the apple peels. It's shiny. Looks like the corner of something. Pick it out. Something larger. A clipboard. A blue plastic clipboard with moist papers hanging from it. They look badly damaged, but you can still make out forms and notes, written in a man's handwriting. Joo. Officer, is that your paperwork? What? Onko se mun jutut? I don't know what this is. It is. Look, the plastic has the RCM street made Oh on it. my god. You've even got an autopsy form in there. Miserable looking slip of paper sticks to the board. If you don't mind me asking, how did this get in the trash? Ei mulla ole mitään hajua, miten me ollaan heitetty meidän omat poliisipaperit roskiin. I think I didn't want to be a cop anymore, so I threw it away. Must have been camping my style. Ehkä someone from the whirling threw it in the trash. I don't know, I'm boring. Meillä ei oikein mitään foreboding quality to it. Maybe I needed to lose it for the great bloodletting to begin. En tiedä, ehkä mä otan ton. Well, He doesn't know what to say. En minäkään. His eyes express a rare condolence. Then he picks it up. lucky we found it. You should take stock of what remains, just to be sure some has not made it into the hands of the RCM's adversaries. Organized crime and the like. There might have been police secrets in your notes. Okay, I'll do that. It would also not hurt to start taking notes on the case. Now, tell me what your eagle eyes see. Or are we finished? Mä otan se kahvikuppi. The mug. I'm getting that mug too. You pick out a broken mug with an oddly racist depiction of the yellow man frolicking in saffron, An antique. only in its social sensibility. Do you want to take it? Constant looked at returns and like the trash. The container sounds a muffled gong. Vähän kiusallinen tilanne kyllä. Virkkaamisessa on vaan yksi puikko, jonka päässä on koukku. Neulomisessa on 2 tai enemmän puikkoa. Mitä helvettiä? Miten se toimii? Et sä voi yhdellä tehdä mitään aikaiseksi. Jos se heittää kiviä, siinä on ruumis ton tekstiboksin takana, se heittää sitä kivillä. That's one thing off the list. I think we got it all. Yes. Open the lid again, en viit. Eli mitä me saatiin sieltä? Me saatiin niin... Ensinnäkin meidän... this is the ledger you found in the trash. It's full of notes written in a man's dense cursive. Have a closer look. Maybe it can be salvaged and start keeping notes on the case. Interact. It's the ledger you found in the trash. A pitiful cabbage of white and yellow papers hanging from plastic board, barely held together by a metal clip. This sad display is made complete by the faint smell of urinal cleaner. What the fuck? Anything else? There's a piece of toilet paper, or is it cleaning tissue? No, it's toilet paper, desperately sticking to the back of the blue plastic clipboard. Nasty. It's a metaphor for you. Dang. Below the pathetics, terror. Do not look into its blue heart. Mua vähän rupes kiinnostaa kyllä. Inspect the toilet paper. It's just toilet paper, Yeah. sticking to the back of the plastic clipboard. You can take it off if you want. Leave it there, it's cool. Maybe it's kitchen tissue. They look exactly the same.
If you want it to be kitchen tissue, it can be kitchen tissue. Jos se tuntuu vähän helpommalta. It's not though. Aha. It's toilet paper. Kiitos. Take it off. Still wet, the toilet paper. I mean, kitchen tissue. Sorry. Ei olla saatu vielä meidän nimeä selville. Plastic easily. Ei ole vielä sen aika. Shake it off your Hänen finger, sanojaan and käyttämällä. voila, the legend now looks marginally better. Okei. Inspect the clip. An aluminium block runs the width of the board, biting down on the paperwork. Mutta me löydettiin meidän Its muistiinpanot ja crocodile kaikki teeth are the only thing keeping the papers together. poliisidokumentit tuolta roskiksesta. Me ollaan ilmeisesti humalassa heitetty ne sinne. Run your fingers across the aluminium. The surface is interrupted by a silvery sticker. It's rectangular, sparkling with iridescence. You don't know how you didn't notice it before. Lieutenant, is this one of the hologram watermarks you mentioned? Point the sticker. What? Yes, halogen watermark used for adding information to RCM property. Nice. Interesting. What kind of information? It depends. Aside from an anti-counterfeiting stamp, mine has my station number and address. The information varies by date of issue. Olisiko sillä meidän nimi? How many years you've been on the force, he's thinking. It'll have that. How can I read it? Any capable light with the right wavelength will do. Okay. Like, for example... All RCM vehicles have had lights designed to reveal halogen watermarks. Mine too. Nice. This means you can read the watermarks if you just turn the lights on. Kiitos, kiitos. Tajusin sen myös itse. That's all, thank you. Okay. While a bunch of sodden papers sag from the clipboard in your Smell hand. the ledger. Haluatko mä Sorry, haistaa sitä sight. vielä kuitenkaan? Virkkaaminen toimiikin vähän eri tavalla. Mun mielestä edelleen se on jonkunnäköistä magiaa kyllä. Niin kuin. Siis on. Hemulensille kanssa tervehdys. Se, mitä mä oon itse pelannut, mikä on siis jäänyt tähän ensimmäisen päivään silloin ennen Final Cutin tuloa, niin aivan helvetin kova kyllä. On tykännyt tästä kanssa nyt. Nyt mä joten kiinnostaa, miksi tuo edes alkanut ryyppää myös, sillä on ollut töitä. Niin, koska siis me ollaan tultu tänne tutkiin murhaa, sitten me ollaan vedetty 3 päivän kaatokännit ja ollaan unohdettu ihan kaikki. Ehkä se selviää meille. Ken tietää. Toivottavasti. Browse the white papers. They're not exactly white. Okay. They're yellowed in patches by sunlight and alcohol and covered in dense blue handwriting. Ink escapes into watercolor Mun tekisi meille hakea pipareita kaapista. Voinko mä hakea pipareita? Onko joulu vielä? Saako se pipareita? With faint red lines forming short paragraphs. Once in a while, there's a red stamp that exclaims, "Case files commit to paper." The case files themselves are plenty. You count more than 100 sodden, crumpled up, earmarked pages falling apart in your hands. They appear to be sufficiently organized and extremely dense, if mostly illegible. What's in there? What are they about? Work, strife, poverty, the Jamrock Quarter. Jamrock. These are handwritten logs of investigations dating back to January 51, this year. The exact number is hard to estimate due to missing pages and an odd naming convention. But there are at least 20, maybe 30 cases undertaken, not completed, mind you. Pidin kovasti, kun joskus tämän pelailin. Joo, tosiaan siis paljon varsinkin pelaajapodcastista ja nimenomaan Janne Pyykkösen suusta. Kuului hirveästi hyvää tästä, niin halusin kanssa vähän lähteä sitten rikkoon sitä, mitä yleensä pelaa ja testaamaan, ja tykästyin kyllä heti saman tien. Mutta just vaan se, että kun striimaili tätä, niin tässä oli niin helvetisti luettavaa. Nyt on ollut tosi kiva, että nämä kaikki on puhuttu kyllä, niin halusin uudestaan sitten pelailla tämä. Siis joo, mä tiedän sen, että siinä jotenkin tavallaan vetään nyt silmukoita, siitä tulee joku lanka mukaan siitä, ja vetään sen silmukan läpi sillä koukulla, ja sitä jotenkin kun mullakin on jämä pepperboksi siellä, just nimenomaan Annas pepperkaakka, niin mä mietin, voinko mä hakea yhden sellaisen. Of March, you have attempted 2 cases a week on average. Oho. Is 2 cases a week a good caseload, Lieutenant? Huh? 2 complex cases to undertake is a lot, yes. You really have to push yourself. I would not suggest it, lest you start making mistakes. Okay. 2 cases a week appears to have been my load. I'm not sure I completed them though. 2? That's a lot. I didn't mean to say you are making mistakes, by the way. That was presumptuous of me.
I'm sure I made plenty of mistakes. It's okay. We all make mistakes. Nice. God knows I've made my share. He tries not to think of them. Like a fan of girls, the checkered papers dry in your hand. The handwriting is extremely dense, if mostly illegible. There's a mention of a naming convention here. Yes, it appears you employ a, shall we say, robust yet literary system. Each investigation has its case number written on the margins. Yet, still more tellingly, most are accompanied by a name. Oh my, and they're written in capital letters too. Yes, all caps. One is called The Next World Mural. Another, The Square Bullet Hole Murders. Another yet, The Unsolvable Case. Oho, voidaanko ratkaista ratkaisematon juttu? Kuuman kaakaa ja pipari, voitteko jos kaakaata kyllä Others maistuu? appear more light-hearted. The guys on a couch in an unexpected location, and the murder at the hookah parlor. Even the rare article-free collapsing tenement. Murder features prominently throughout. It's going to take an effort to piece these case files together, but it can be done. Once you're done inspecting them up close. Selvä. Kim, my cases appear to employ some kind of naming convention. You mean the alphanumeric? Officer, precinct, time of arrival at the scene? No, I mean a non-numeric one with titles. Oh, you mean the titular? Yes, well, so do I. In our defense, almost everyone in the RCM does. Why is that? It's a holdover from the early days of the RCM, right after the revolution, when the organization had little idea how to do things. It persists in an unofficial capacity. Officers use these titles to refer to their work among themselves. I seem to have named the case the Square Bullet Hole Murders. Don't mention it, kyllä me nyt laitetaan kuule. Again, in your defense, I seem to have named one the man with the hole in his head. That was a real person. His death was real. Still, I named it that, to amuse myself. I pray his loved ones never find out. What happened to him? Rail spiked through the head. He died. It was a workplace accident. Count the pages. I have to open an official case. Is there a room? There is, for precisely one more. 15 pages near the end remain untouched by the damage. The checkered grid forms a structure of passages, breaking the case into subtasks to accomplish. Commit to paper. The ledger only comes with an old, worn-down lead pencil. It will do, barely. But... do you have a pen, Kim? The lieutenant looks at his blue notebook. 2 fat, shiny pens from the Saadaanko mä Kimin toinen? like large caliber bullets on an ammo belt. Toinen kynä. It's downright incriminating. He has little choice but to give you one, although he really does not want to. Halutaanko me? He is not really saying anything, just standing there, looking at them. You know, you have to give one to me, right? That is how human society works, I believe. Toimiks? Jos Kimi on hirveän tarkka sen kynistä, niin kyllä mä voin käyttää mun crappy pencil. Ei mitään hätää, tiedätkö? Kyllä mä pärjään tällä. Absolutely motionless at first, then animated slowly, imperceptibly even. The lieutenant begins to browse his notes again. On maistunut. Tää on kyllä helvetin hyvä. Mä tykkään näistä äänistä. Tää ääninäyttelystä on tosi The threat has passed. He is thankful it has passed, and that he's gotten to keep both pens. Joo, mä ajattelin, että Kimille on varmasti tärkeää, että sillä on molemmat kynät, niin ei ruveta. Meillä on kuitenkin paska kynä, me saadaan sille merkittyä jotain. With a brash free hand, uncannily similar to the rest of the letters. The wording comes easily. It's almost robotically simple. A language developed for mental rigor and simplicity. Inspect the victim's body. Interview the cafeteria manager. Cross out the ones you've already finished. A satisfying slash sounds across the paper. Let's go. Me tehdään poliisityötä. And you. No siis kyllä mäkin tulisin hulluksi paskalla kynällä, mutta jos mä nyt näen, että se ei vielä kuitenkaan ihan täysin luota meihin ja se ei oikein välttämättä pidä meistä ja me ollaan vähän tän näköinen, vaikka meillä ehkä onkin hyvä sydän. Vaikka meillä onkin hyvä sydän, niin siitä huolimatta me ei haluta, tiedätkö,
liikaa mennä hänen tontilleen. Hänellä on tärkeää, että on 2 kynää siinä vihkossa. Ei me voida ottaa sitä toista. Pidetään hänelle 2 kynää. Meillä on paskakynä. Mutta me saadaan merkattua sille ihan riittävästi. Things to be done and things already done. The composition of reality. This is an extremely useful tool for a detective of the citizen's. Mikä meillä olisi ennustuksena? Mä en tiedä ollenkaan. Onko meillä olisi moderaattorit paikalla? Jengi pisti ennustuksia poista paikalla. Mulla ei mitään hajua, mikä meillä on kuin ennustus. Penska huito, se heittelee kivillä siinä tos kohti. Okei, se on tossakin. Tää tausta vähän niin kuin tuplaa nämä kaikki, niin siinä on hirtetty mies. Se heittelee sitä kivillä. Me mennään kohta siihen. Have you named our case? Onko sä laittanut mitään nimeä meidän? No, actually. Okei. Any ideas? Okei. Shit on a stick. The setting sun. The furries are at home in the mirror. Kuoleeko tämän striimin aikana? En tuu kuolemaan. En missään. Meillä on 2 helttiä vielä, ei mitään hätää. Kyllä mä laitan Hanged Man, vaikka mua kiinnostaisi laittaa tämän casein nimeksi The furries are at home in the mirror. Mä en kyllä luota Jokradi yhtään sun mode-hommiin, mutta Hanged Man. Great. That's great. That's actually what I was thinking too. Nice. The Hanged Man. Good, strong name. Kyllä. We have a very good name for the case now. Nice. I'm going to start calling it the Hanged Man. It's good we sorted this out. Level up. Nice. I'm done inspecting these. Close the case file. You don't exactly close them Aha. so much as distance yourself from the smelly papers. No niin. They're a little further from your nose now. Even. Can I read the case files now? This white check you may retry it. Eli me saadaan +1, koska Kim explained the system. Mä kaken niitä pipareita tässä vaiheessa. Sitten me katsotaan, meneekö noppa perille. Ei kyllä itseänsä pitää luottaa moderaattorihommissa. Nyt on kuule täys tuubi, täys lippaallinen annas peepperkakkoja. Muutto edistyy siis, eihän se edisty. Me sunnuntaina pakattiin kaikki nörttikamat ja that's it. That's it. Et tässä nyt kuitenkin on vielä 3 viikkoa aikaa, niin turha tavallaan nyt ruveta mitä astioita sun muita laittaa laatikoihin. Tulipa joulun tuoksu, kun otti vähän annas peepperkakkaa tähän esille. Miksi tää on näin vaikeeta paketti? Tässähän on tällainen avausmekanismi, mutta tää ei vaan toinen. Mut joo, mä ajattelin tolleen, että kun mä en tarvi esimerkiksi noita kaikkia pelejä tai näppäimistöjä, mitä mulla on, tai yleensäkin elektroniikkaroinaa, mitä mulla on parissa laatikossa ollut. Ajattelin pistetään kuule ne laatikoihin, ne on nyt valmiina. Tuossa on 5 laatikkoa niin kuin ready to go. Okei. Mä otan nopean yellow papers. In the back, you see thin, translucent copy paper. Oispa nyt sitä kahvia vielä tai jotain kaakaota tai jotain. Some bright red, all covered in boxes. Toki mä voisin Marching nopeata armies. Dolce Gustolla These keittää look itselleni like official kupposen. Ehkä forms tää menee. waiting to be filled out. Then rip them from the binder and hand them out, according to type of form. What types of forms are there? 3. The topmost are misconduct fines. The middle ones are station calls. And the bottommost are field autopsy forms. Each is easy enough to make sense of. Misconduct fine. A monetary penalization ranging from 20 to 250 rial. Severe cases allow for 1,000 rial, but that requires special paperwork. The details of issuing these fines are spread out over the rest of the fields. Monetary penalization ranging, okay. Station call. These are quite sinister in turn. They give a date and time for the person to appear at the specified precinct police station. Below the call are the criminal charges you risk by not appearing. Field autopsy. A dozen pages of thin copy paper, bright red in color.
You see the parameters. Huomenna pääsee vihdoin itse hakemaan uuden kämpän vaan. Muistako Phantom oikein? Oliko ihan ostettu? Oliko ihan ostettu? Mä muistan, oliko se ollut sinä, kuka mainitsi siitä, että on ihan nyt niinku oma koti? Glögiä pitäisi. Itse asiassa mulla on glögiä kyllä. Voinko mä käydä lämmittää itselle glögiä? Mulla on avaamaton purkki glögiä. Nyt tehdään tää. Chattiperbe. Ei tietenkään ole alkoholista. Eihän kukaan juo alkoholipitoista glögiä, hyi olkoon. Tää ei ollut mikään vitsi, se on ihan fakta. Ihan oma akvaarion pääsee uiskeen. Mä muistan se puhelit siitä kanssa. Helkkarin kova kyllä. Onnen sinne uuteen kotiin. Jani tälle kans terveys. Ei mitään punaviiniglögiä. Glögi glöginä, punaviini punaviineen. Se on just näin. Mitä siellä on viikolla lähtenyt käyntiin? What delicious power hid within this pathetic mess. You feel better. Nice. You feel better. Me saatiin helttiä. Hyvä. The rest of the stinking cellulose is much worse for wear. Being sandwiched between the board and the rest of the look at the paperwork clipboard. It's made of dark blue plastic, hard enough to beat someone to submission with. Ei saa punaviini pelkiltä alas, mutta laittaa glögi. No nyt kuule hei, nyt kuule hei. Board feels thick and heavy in your hand. Light shimmers on its wet surface. On the back, you see the embossed letters, RCM. What did you say the color was? Dark blue plastic. Blue. Blue. The blue heart. Don't look into it. Mitä tää huutaa täältä? Shake the ledger. Something rattles inside, ever so lightly. Is there a hidden compartment? Okei, mun glögi on valmis. Berbe. Vähän glögiä ja pepperkakkaa. Ei mitään kossua sinne glögiin. Mitä nyt helvettiä? Lopettakaa. Lopettakaa. Innoissa nyt kun tänään oli ekat oikeat koulupäivät. Viime viikko oli pelkkää höntsää. Nice. Pääsee vähän niin kuin siihen rytmiin kiinni. Ja ilmeisesti siis oliko niin kuin ihan fyysinen päivä. Tai siis ettei ollut etäpäivä. Mikä se on? Lähipäivä. Eli näkikö niin kuin ihmisiä myös? Koska sehän on 5/5 kanssa. Mitä tulee näihin kouluhommiin. Peek inside. The plastic shimmers like lapis lazuli, but it is not see-through. Ei ole ihan marliglögiä, tai pirkkaglögiä, mutta ihan hyvä kanssa. Eli plastic shimmers like lapis lazuli, but it's not see-through. You cannot see to its... How would I open it? With your hands, you four-sized pages hang from the clip, screwed to the top of the board. Mä haluan haistaa tätä aikaa. Smell the ledger. The acidic stench of rotting food is rubbed off on the cellulose. It now forms the base of the experience. This base surrounded by a faint air of spoiled meat, the stuff of death itself, and then sprinkled liberally with the citrus zest of toilet cleaner. Nice. Okei. Voidaanko mä lukea nämä 42, 58? -1 Lonesome Long Way Home.
Eli pitäisikö meidän periaatteessa koittaa säästää, koska eikö tää oo tämä? Joo. Eli pitäisikö meidän venata, että me saadaan tää hoidettua läpi, niin me saadaan tuo miinus pois tosta sitten. Who put the clothes in the trash? Read the watermarks. Joo, hoidetaan ne tosta kanssa. Ja meillä on levelikin tosiaan. Mä säästän vielä sen, koska mä mietin, että me saadaan joku tsekki, niin me voidaan sillä sitten hoitaa. Etäpäivä. Ehdittiin viime viikolla 2 päivää olla lähiopetuksessa, tuli päätös etänä kaikki. Jaa, tuo on kyllä vähän nihkeä. Kuitenkin se siihen opiskeluun kuuluu se sosiaalinen aspekti kanssa. Näkee ihmisiä. Put the let get away. Voinko mä laittaa sen niinku tonne jonnekin? Held. Mikä interact. Se on vähän rasistinen kyllä. It's just a racist mug. What's there to read here? Not much. Quite a lot to read into here, actually. Look at all the content. Oh boy, here we go. What are you going to say about a broken, tossed-away mug that you dug out of the garbage? This mug is an example of a prejudice. I'm going to use it as an example of what not to do. Push this into the face of every merchant I found and tell them this is your insane ideology. The mug will be useful by denouncing it can earn political capital. Mask my bad ass hustling. The mug didn't belong in the trash. It was just funny mug. Can't anyone laugh anymore? But it was in the trash. Why not just call it out when you see it? Or do some volunteering work? Just finish your case, detective. Niin. Totta. Eikö mä saa tätä... En saa. Kivasti tuo liikkuu tuo valikko. Niin mut joo. Joo. Ei olla kuoltu vielä. Ei ole sun lähelläkään mahdollista. Me saatiin helttiä lisää jopa. Meillä on 3 taas. Mitään kuolemme ei ookaan. Tomakselle kanssa tervehdys, ei pitkästä aikaa. Disco-poliisi, vähän kiinnostaa sitä peli. Uhkava mahdollisuus. Ehdoton mahdollisuus. Hey, so we've been monitoring you internally, and now we know your copotype. Copotype. Let's go. Ja siis Capital, ihan kaikki, tiedätkö, niin kuin Caps Lockilla mahdollisuus. Helvetin hyvä peli kyllä. Ja nyt vielä kun tää on, että sun ei tarvitse edes lukea tässä mitään, koska tää peli on käytännössä niin kuin täysin ääninäytelty, niin ei ole mitään tekosyytä. Tää on vaan helvetin hyvä peli. There are copotypes. Mitäs sinne kuuluu näin? Yes. Guess what's yours? Cool cop. Musta tuntuu, että mä oon sorry cop. Mut mä haluan olla cool cop. Tai weapon cop. Mut musta tuntuu, että mä oon sorry cop. Yes, sorry cop. Fuck. The cop who's sorriest. Sorry. Let's make it official. Sori siitä. Sori siitä, hei. Huge lack of enthusiasm going on in here. What are the other copotypes? Oh, you know. Apocalypse, Superstellar, the advanced interesting cop, liquid shadow cop. But you're too sorry to say those things. So, here we go. Won't the other copotypes be jealous? What? Jealous of the sorry cop? I think they'll be fine. Siis mun mielestä sorry cop on ihan hyvä kuitenkin. They'll be super, super fine. It'll be totally okay. You can dual copotype from sorry to anything. Nice. I'm sorry. Fucking they should be sorry. Of course you are. It's okay. See if you can get something out of this, like info. Or maybe every time you say you're sorry, you get $1 million. Musta tuntuu, että mä olisin varmaan miljonääri, jos joka kerta kun mä pyydän anteeksi itseäni, niin. Saisin rahaa siitä. Authority -1. Temporary research bonus. Minkä takia? Rigorous self-critique. You're one sorry piece of shit. A cop penitent. A flagellant cop monk.
This is not the right line of work for you. You should be groveling at the feet of feudal lord, providing lurid evidence against yourself at Mazovian show trial, or ripping the flesh from your back with the cat of nine tails. Whatever made you this way, you can be damn sure it was your own fault. Do it. Really criticize yourself. Who knows? You might uncover something of important from your guilt-ridden past. Mä pistän sen miettimään sen, kun... Siis tippuuko meillä authority niin tämän ajan, vai siis mitä helvettiä? Ei, vai tippuuko se koko ajan? Jos me tehdään tää, niin... vaihtelevasti hyvää ja huonoa, mutta kai se kuuluu elämään. Se on vähän sellaista aina. Jos se olisi jatkuvasti hyvää, niin sit se tuntuisi aika tylsältä. Ei oikeasti tuntuisi. Se olisi ihan helvetin hauska, jos elämä oikeasti olisi hyvää, mutta monesti se vähän menee siten, että tasapainottavat toisiaan. Hyvät hetket tuntuu paremmilta kuin vähän huonoja hetkiä toisinpäin. Kiva kuulla kuitenkin. Embarrassment to the party. Research time 6 tuntia. Minkä takia mä haluaisin autoriteetin yhden En ole laittanut leveliä vielä, koska mä vähän tälleen niin kuin mietin, että jos tästä tulee joku sellainen tsekki. That won't happen. Aha. Kiitos tästä, aivot. Nyt mennään tutkimaan tätä ruumista. There he still is, looking right through you. 17%. Ammonian kanssa ei tule toimimaan. Mutta jos tää on endurance, mitä jos mä laitan lisää endurance? En mä halua laittaa lisää endurance, mun 3 riittää ihan hyvin kyllä. Niin temporary. Muuttuu jonkin suuntaan, koska sisäistettyä se ajatuksen. Niin, että nyt. Auktori. Bonus from thought, joo. Eli se nyt ilmeisesti on sitten. Joo. Okei. Ei oo paha. 4 on ihan hyvä kuitenkin. Kun mua ehkä kiinnostaisi hand-eye coordinatea heittää 1. Ihan vaan sen takia, että me ehkä saatais ammuttua juttuja. Mut mä koitan. 17 ei oo paha. Voiko ottaa saves kummin tähän? The ammonia only makes it worse. Aha. The combination forces tears out of your ducts. You managed to keep it in once. The second time, not so much. When the vomiting is done, your cheeks are wet with tears. Ja kunnon saatais nauraa meille. Äijä vaan oksentelee täällä. I think I don't want to be a cop anymore. The ammonia didn't help at all. Nor does the wind right now. You feel Lieutenant pat your back rhythmically. Kiitos, Kim. The weight is reassuring, like a crenel on solid fortification. Pat, pat, pat. I've seen strong men turn themselves inside out for hours. You are facing tough odds here. Alcohol withdrawal makes it considerably harder. Se on just näin. Me ollaan vaan oltu niin kovassa darrassa, niin muutenkin oksettaa. Viidenkin alkaa parin viikon loma. Tän viikon jälkeen oli työpaikan vaihto. Aiemmin niin ei ollut viime vuonna, kun viikkoloma alkoi painaa. Siis joo, tuo on kyllä kiva juttu, että jos siihen saa vähän. Mulla itsellä kanssa on sellainen, en nyt halua taas kääntää itteeni asiaa, mutta samaistuttava just tosta, että kun ei lomapäiviä kerry näissä hommissa, niin 2 vuoden aikana mulla on ollut 2 viikkoa lomaa. Niin joo, 3 viikkoa. Koska nyt jouluna just otin tällä viikon lomaa ja se teki ihan hyvää kyllä. Mutta kyllä se melkein se kun 2 viikkoa vaatisi, niin pääsee vähän niinku nollaamaan kunnolla. Why can't I keep it in even if I've been cop my whole life? I've seen captains puke their guts out. Ota vähän Never piparia gets lisää. easier. You never get used to the smell. Every Monday is cadaver day. Throw up, investigate. Throw up, initial autopsy. Throw up, bag it. Patch your back again. Then drive to the station. Maybe throw up on the way there if you didn't bag the thing tight enough. You seem to be fine. I think I've lost my sense of smell. There's Not pause. being hungover helps too. No, se on kyllä totta.
I don't wanna be a cop. Do it without me. I just can't keep it down. No. This is a two-man assignment because it needs 2 officers to complete. I need your help. You Selvä. need to get your shit together. Okei, tehdään tää. But I don't wanna get my shit together. We should go talk to the locals. Find something else to do while the wind changes. It's pretty bad right now. Okei, lisää ajateltavaa. Volumetric shit compressor. Puoli tuntia menee. Your shit is apart and it's rather unbecoming of a cop and human being. It's supposed to be opposite of that. Together. Compressed in a small area. To achieve a solid level of shit compression, squeeze your butt cheeks together for 30 minutes. Do something similar with the 2 hemispheres of your brain. Talk to people, maybe that will help. Meillä on 1 slotti vielä. Näin. Koitetaan saada meidän paska kasaan. Ei ole helppoa saada paskaa kasaan, mutta koitetaan. Sajalle kanssa oikein loistavaa. Ootapa. Joo. Give it half an hour. Get yourself together. Then come back and have another go. Selvä. Selvä. Kamala nauhoittaa 46. Kinemanter. Joo, eli nyt voitaisiin itse asiassa niin mennä reportoimaan se, että me ollaan menetetty meidän pätkä. Välillä täytyy irtaantua vähän pidemmäksi aikaa kuin pariksi päiväksi. Joo, ja musta tuntuu, että tuo viikkokin on vähän sellainen, että sitä vasta niin rupeaa tajuamaan, että hei, mä oon lomalla, mutta sitten onkin jo taas maanantai joutuu lähteä takaisin. Että just joku pari viikkoa. Mun mielestä se on joku tutkittu juttu, että niin se vie ihmiseltä viikon. Toki varmasti on niin yksilöitä. Tai yksilöllistä, mutta just se, että se vie viikon verran niin tavallaan niin kropaan edes päästä siihen pisteeseen, että hei, sä oot lomalla. Bottle inside, you could pick them if you have a bag. Me tarvitaan pussi jostain, me voidaan voidaan ruveta kerään pulloa. Niin ja Sajalle tosiaan on hei mukavaa tiistaita. Kyseessä on Disco Elysium ja siitä tosiaan viime vuoden loppupuolella tuli Final Cut-niminen versio, mikä sisälsi sitten täysin ääninäytellyn version tästä pelistä. Tää muistaakseen tuliko tää 2020? Oisko tullut? Ja oli vuoden parhaita roolipelejä. Olihan se 2020 tai 19. Ei se 19. En ole varma. Anyways. Me pelataan tätä miestä. Ja me herätään tästä hotellista. Aivan paskotusta huoneesta. Lähestulkoon ilkosillaan. Ja me ei muisteta meidän nimeä. Me ei tiedetä, mitä me ollaan täällä tekemässä. Me ei tiedetä, kuka me ollaan, mistä me ollaan kotoisin, mikä vuosi, mikä päivä. Ja on käynyt ilmi, että me ollaan oltu 3 päivää ryyppäämässä täällä ja se, että me ollaan poliiseja. Ja täällä takapihalla tosiaan oli hirtetty mies, jota me ollaan tultu tutkimaan. Se on viikon roikkunut siellä, mutta me ollaan vaan vedetty iso känni. Me ollaan rikottu meidän hotellihuone. Me ollaan 100 velkaa sinne. Meillä on 60 senttiä rahaa. Kim on meidän partneri, joka tuli sitten katsomaan. Tai ei se ole meidän partneri, mutta joku lähetti sen ilmeisesti laitokselta kattoon tänne, että mitä helvettiä täällä tapahtuu. Joo, ja sitten meidän housuissa on myös mällitahra, mutta siitä sille ei voi mitään. Näitä joskus sattuu. Ja kyseessä on siis tällainen isometrinen roolipeli, mistä löytyy, tässä on meidän hahmo, meidän intellekti on aika alhainen, mutta meidän psyyke on aika korkea. Me ollaan erittäin tunteikas ihminen ja me ollaan aika mielikuvituksellinen ihminen. Meidän fysiikka on aika huono, mutta meidän motoriikka on taas pikkasen parempi. Ja esimerkkinä siis hyvä esimerkki just tää Inland Empire, millä mä aina kuvastan tätä peliä. Eli tää on käytännössä sun sellainen mielikuvitus. Ja sen mielikuvituksen avulla me ollaan päästy keskustelemaan meidän kravaatin kanssa muistaakseni. Mikä on ihan 5/5. Mutta siis me koitaan vähän selvittää, että kuka me ollaan, mistä me ollaan kotoisin, mitä me täällä tehdään. Tai siis kuka ton murhan on tehnyt ja näin päin pois. Tää on oikein kiva. Oikein kiva peli. Vähän ehkä tällainen masentava, vähän tällainen synkkä, mutta helvetin mielenkiintoinen kyllä. Jo Inland Empire, mä suosittelen sitä aina, jos noin. Tiskaushanskat, joo me saatiin ne tuolta, joku puutarhahanskat, saatiin tuolta rouvalta ne tosta. Ja senkin takia meillä on tiskaushanskat. Ei me päästä sinne nyt, mä otan tän. Vapor emanates
from the large engine on the back of the vehicle. It hasn't had time to cool off yet. Ja tässä nyt tulee aina tällaisia, eli me tutkitaan tätä autoa. Nyt tulee jonkinnäköinen continue, mikä on tämä vaaleansininen, mikä taitaa tarkoittaa just nimenomaan intelligenssiä. Ja This must be the infernal machine, that toy from oblivion. joo, sieltä tuli tollainen logiikka, puuttu peliin tähän dialogiin. Me mennään täällä katsoa, meidän intellekti on 2, meidän logiikka on 2, mutta se riitti tässä. Eli tuli nopan heitto, tarvittiin 8, me saatiin 8, niin logiikka kertoo meille sitten tästä asioista, autosta juttuja. Tämä on siis tosittain noppapainotteinen roolipeli. In the cabin, you are welcomed by a set of steering levers, a radio microphone on a hook, a pull-out toolbox under the seat, and the soft glow of the fuel preheater gauge. Ja me ollaan hukattu myös meidän virkamerkki, mikä on vähän sellainen epämukava juttu. Niin ja tosiaan tiskaushanskoista me saatiin siitä pointseja, ja sitten kun me joudutaan käsittelemään mitään ruumista, niin se on ihan hyvä, että meillä on tiskaushanskat. Tiskihanskat mukana. Kim, how do I turn the headlights? All right. Ready? I turn, you press start. It's next to the preheater. Okei. He's downplaying his excitement. The lieutenant is more than happy to show off his precious carriage. Ja nyt taas tässä esimerkiksi meidän tämä psyykkinen puoli on hirveän vahva, niin meidän empatia puuttuu tuohon tilanteeseen. Eli just tuo, mitä Kim sanoi ja miten se sanoi, niin me osattiin lukea se sieltä, koska meillä tuli tosiaan tuo empatia-tsekki sieltä. Heitettiin nopalla ja saatiin 11 ja 10 vaatii. Saadaan nyt vähän lisätietoa sieltä täältä. The dashboard lights up with orange glow. The rounds per minute gauge jumps, and the engine of the Caprice Canema comes to life with a whiny growl. Herra Jumala, mikä meitä oli tässä. Put on labeled headlights. The lights unfold with a little click, casting electrical light onto the ground before the vehicle. Pystyy delaamaan, kyllä joo. Ensinnäkin meidän hahmolla on niin kova krapula, että jos mä siellä hotellihuoneessa olisin sytyttänyt valot, niin se valo olisi häikässyt mut niin kovasti, että mä olisin saanut siitä ahdistuskohtauksen, ja sen jälkeen mun kroppa, mun endurance olisi ruvennut keskustelemaan mun kanssa, että hei, sun sydän pettää, mitä tehdään. Ja yhtenä vaihtoehtona on vaan silleen, että niinku kääriydy palloon ja kuole pois. Tulee game over. Peli alkaa tosiaan sieltä krapulasta, että sulla on musta ruutu ja sä juttelet muinaisen lisko reptilian brainin kanssa. Ja sulla myös siinä dialogissa on vaihtoehto, että sä et vaan herää. Sä et halua kohdata tätä kylmää paskaa maailmaa ja sä nukut pois ja se on ensimmäinen game over. Sä voit yhdessä kohtaa rynniä oveen. Meillä on 3 endurance, joten meillä on 3 helttipistettä, mutta koska meidän psyyke on kovaa, niin meidän moraali, meillä on 5 pistettä moraalia. Ja ymmärtääkseni, jos jompikumpi menee nollaan, niin se on game over. Game over sitten. Mä en ole moraalisti ihan täysin varma. Mutta yritettiin murtaa yhtä ovea. Se ovi ei antanut periksi. Meidän kroppa antoi periksi. Jälleen kerran rupesi rintaa puristamaan ja kuoltiin siihen paikkaan sitten. Mä en tiedä sitä, että onko tässä oikein niinku toimintaa. Tai mitään sen sellaista. Olettaisin varmaan, että jossain vaiheessa tulee, mutta so far, mitä mä oon päässyt pelaamaan, niin aika paljon tällaista, siis tosi paljon dialogia tutkimista. There you go. I'll turn them off from the remote once you're done. We just need to stand in front of the machine now. Okei. Nyt mä menen tonne valon eteen seisoo. Niin mun jotain pitäisi näkyä jossain. As you hold your ledger's clip under the headlamp, an iridescent hologram appears. A street grid and the veins of a great river. A familiar sensation washes over you. There she is. Revachol West. There's a note of pride in the lieutenant's voice. Around the borders of the watermark are dozens, no, hundreds of micro-perforations. Look at the shimmering street grid. The rectangular watermark is overlaid with the logo of the RCM, and yet the major arteries of Revachol are all recognizable. They shimmer in the Canema's headlights. Wait, look around you. A rat brazenly darts past you and disappears amongst the stopped lorries. In the distance, a child somewhere shrieks. A woman reprimands her in a voice no quieter than the child's cry. Ah, Martinez. He smells the air and says, Where are we on this? Let me see.
Right here. Finger near of the top of the map. On the segment the coast jutting in the great ocean. Seems like shitholes. Shithole. I'm sure I've seen worse. Well, that seems nice. No, Aha. it does not. Okay. Sorry siitä. There are many of them, and they are divided into 3 separate rows. Et ole löytänyt sitä dialogihahmoa. Sitten mitä dialogihahmoa? Jos liittyy Inland Empireen, niin sit mä ehkä tiedän, mitä sä meinaat. Mutta... Samille kanssa hyvä ilta. Täällä have the different rows. The first row has 18 dots. Not bad. Not bad for what? You don't even know what it means yet. What about the next one? The next is the longest. It runs all the way around the border, and then some. Count them individually. There are so many, it's hard to count. More than 150, at least. What about the Maybe last row? even 200. The last row has 3 perforations. That's it? That's it. Hey Kim, what do all these holes mean? Those are perforations. They represent your record as an officer of the RCM. They are your statistics, as it were. I should have guessed you'd keep a record. Officers often do. Let's take a look. Eli onko mulla helvetisti jotain keissejä tehty? The first row represents your years of service. Oho, 18 years. damn. Okay, not bad at all. What did you do before you volunteered? Wait, 18 years I've done this? That's what it says. I might have guessed even longer based on your age. What did you do all those blissful years of your youth? I walked the land telling whores and liars of the end to come. Nice. Oi. I feel like I just went around apologizing all the time. Oh. Mä samaistun tähän, niin mä otan sen. Maybe you were a diplomat or in PR. Doesn't matter, I suppose. Let's move on, shall we? This next row, the one that wraps all the way around, is your number of closed cases. Closed is good. Okay. It means finished. You've Eli mä oon got, vitun let's- konkaripoliisi. Mitä helvettiä? Wow, more than 200. Is that a lot? It's quite a lot, even for someone who's been on the force for nearly 2 decades. Usually, clearing more than 10 cases a year puts you in the 90th percentile of all RCM. Siis mä olen joku officers. vitun superpoliisi. Niin? So you're saying I used to be a super cop. I used to be good. I don't think I can ever re-become this person. Kyllä sä voit tulla, mutta ainakin siis... What's the last number? Right. Those are your confirmed kills. You've got precisely 3 perforations there. Eli mulla on 3 tapettu. So I'm a killer. For an RCM officer, especially Precinct 41, which is in the Jamrock quarter, it's rather tame. I mean that in a good way. Okay. What's it feel like to kill a man, Mr. McCoy? A young woman asked the man across the desk from her. Sieltä kuulet tuli. Tosiaan Esprit Corps on sellainen, käytännössä niin vähän niin kuin, miten hyvin me tunnetaan poliisijuttuja. Honestly, babe, says John McCoy, crossing his ankles over said desk. I don't feel anything anymore. It's just like brushing my teeth. I do it once or twice a week and don't really think about it. There's no Muistakaa trace pestä of aamuin ja guilt in illoin his hampaan. voice. Se on, siis joo, se on menettänyt muistinsa. Se, ilmeisesti se on siis vetänyt niin ison keiton, että se on unohtanut niinku ihan kaiken. Unohtanut ihan kaiken. Ihan kaiken. There are certain officers who treat their kills like some kind of ghoulish game. If they do happen to solve a case, it's usually by accident. It's obvious the lieutenant doesn't think very highly of these officers. But it seems as though you are, or at least were, one of the good ones. So we have that to be thankful for. Have you ever killed anyone, Kim? Yes. Moi. It's not a problem for him to state it, however. Ja niin, tästä jälleen kerran justiin aina nämä tällaiset niinku meidän ability-jutut, kuten empatia tuolta sit aina niinku huomaa Kimissä, kun se sanoo, niin se huomaa asioita, ja sit just tosiaan tuo nopea heitto, kun onnistuu, niin me saadaan sieltä lisää. How do you handle the strain?
Everyone has their own method of coping. Some more effective or self-destructive than others. Ehkä meidän kännääminen johtuu siitä, että me tapettiin joku. Personally, I find it helps to keep up a few hobbies. Like what? Oh, this and that. Let's not get into it now. Maybe I should find a hobby. Why not gardening? You've already got the gloves. Näinpä. It's meant in earnest. Please don't mistake it for a jab. En missään nimessä. Thanks for this. The lieutenant nods. Okay, let's go. Right. I'll go turn off the lights. Mut siinä meidän täytyy soittaa ja ilmoittaa meidän kadonneesta virkamerkistä. Inside, you see a Kyllä mä set hippo of tykkään. steering Tällä hetkellä vaan leads, a radio microphone, a pull-out toolbox, and ainoa pipari soft mitä saa on plug tällainen of a annas few pepperkakka. heat gauge. No, laitoin tuollaisen vitsin, kun sullakin oli kuitenkin vitsi mielessä tossa, niin pistin vitsin takaisin. What the fuck? Oli kyllä mauto. Oli supermauto. Pick up the radio. The frequency tableau lights up, and the green button labeled Prime Line glows like a feline eye. Voi tulla amneesia, älkää And juoko then pitkään. You hear something. The soft purr of electrical kittens, radio waves cast far and wide over the metropolis. A woman's voice greets you through the static. Tykkään kyllä tortuista. Joulutortut on mun mielestä parempi kuin piparit. This is Precinct 57. Hello, Lieutenant. How may I assist you? No, vähän tämmönen ranskalaisaksentti. Hello, Alice. Please assist our colleague from the 41st precinct here. I'm putting him on. Siis mun mielestä itse tehdyt on hyvin, mutta en jaksa yleensä tehdä, joten ostan näitä Annan piparkakkuja, koska nämä on ohkasi, rapeita ja hirveän maukkaita. Ne on hirveän hyviä kyllä. Pallopiparit on kans jees, mutta kyllä pipari on pipari, ei sit pääs mihinkään. Operating the radio is easy. Just be confident. You've probably done it 1,000 times. Nyt. Mun kengät antaa mulle parempaa komposurea. Nyt tehdään tää. Halo? Ehkä mä... Joo. Hei Alice. This is the officer from the 31st, koska mä en muista meidän nimeä. Precinct. Speaking. Nice to meet you. This is Officer Alice Demetri, Precinct 57. How may I assist you? Under the green prime line, a yellow saved button catches your eye. You wonder what the lieutenant's default radio station is. I need to connect to... Niin joo, meidän täytyy se Sylville soittaa myös. Ignore the Alice and press the button labeled saved. Ei todellakaan ruveta Kimiä nyt millään tapaa. Mitä jos Kimi onkin pahis? Mitä helvettiä? Soitetaan sinne meidän voiko se yhdistää meidän... Just a second, officer. Mikä se on? Laitoksella. Mestaan. Tortut luumuhillolla. Ehdottomasti, ei millään muulla. Kadotin mun Mirkaneekin, mutta en tiedä mikä mun nimi on. Ei voi muistaa ihan kaikkea. 10-2, 10-5. This is 41st, come in, over. Kaikki on hirveän ranskalaisia. A scrawny old man sits in a dusty cubicle, smoking, with a large white rectangle sewn on his vest. In front of him is a box-shaped apparatus with array yes, of we've been wires expecting and you. antennas. Retku, The hei. radio Iso switchboard. kiitos. Iso kiitos, hei Hugeride. Disco Devil. GG vielä tälleen, tiedät, se ihan niin puheen välityksellä. Airboarder vittu 64. Oli kyllä hirveän näköinen tekele, mutta teikä veti. 100%. Lähestulkoon. Kiitoksia raidista. Hei, tervetuloa kaikki Disco Elysiumin Final Cutin pari. Kaikki on täysin puhuttua. Pääsitte just ihan sellaisen hauskan keskustelun. Me tosiaan ollaan tää tyyppi, kuka on juonut itsensä niin humalaa, että me ei muista, mitä me ollaan tekemässä ja kuka me ollaan ja missä me ollaan. Siellä on hirtetty mies, joka on ollut siellä viikon, ja me ollaan 3 päivää sitten tultu tänne. Mut ryypättiin itsemme blackouttiin. Meidän poliisi, kirjanpito sun muu löytyi roskiksesta. Me ollaan hukattu meidän virkamerkki. Ja me soitetaan nyt meidän laitokseen. Kim on meidän partneri, tai en partneri, mutta hän tuli toiselta laitokselta meitä tänne jeesaamaan. Meillä on edelleen hirveä krapula, me ollaan tuhottu meidän hotellihuone, me tarvitaan 100, että me saadaan maksettua se, meillä on 60 senttiä, eli ei ole ihan kuitenkaan, mutta kello on vasta 11:15, eli meillä on koko päivä aikaa vaikka kerätä pulloja, että saataisiin 100 kasaan ja voidaan maksaa meidän hotellikulut. Ja nyt me soitetaan tonne meidän laitokselle tai asemalle.
asemalle ja raportoidaan meidän kadonnut virkamerkkiä. Tää on aika kiusallinen keskustelu. Nyt myös ääni näyteltynä. 10-4, what's your status? Over. 10-18, 10-20, over. Please just talk human to me. These numbers means nothing to me. Ja me ollaan siis kävi just ilmi, että me ollaan 18 vuotta oltu poliiseina, mutta me ei ihan täysin ymmärretä kaikkea. State your message, sir. Over. I need to report my badge missing. 10-9, repeat message. Over. My badge, I can't find it anywhere. Basically it's gone. 10-4, message received. This is a very serious situation. I need to 10-22 the captain. Over. Shit. Siis en tiedä, maksaako laitos. Toivottavasti maksaa. Mä toki itse paskottiin se, että ehkä se menee omasta pussista. Him? What does he want? A dry voice asks in the background. Says he lost his badge and needs to report it. He what? He lost his badge? Hey, who's this? Ehkä mä en sano mitään, say nothing. Who lost his badge? Nyt se rupesi kaikki kuulla. Chester McLean. Dick fucking Mullen. Who do you think? It's Officer Dick Mullen from the bestseller Dick Mullen and the Lost Identity. He says fighting off laughter. Dick Mullen is not your name. Kiitos, It's the name encyclopedia, of a kiitos. fictional detective who would not lose his badge. Joo, me paskottiin ikkuna, me heitettiin kenkä siitä läpi. Täydellinen vihreä krokotiilinahkakenkä, missä on samaan aikaan tosi hyvät korot, mitkä antaa meille hyvää komposurea, mutta sitten samalla ne on myös liian korkeat korot, joten ne myös vie meiltä pikkasen motoriikkaa pois, mutta se ei ole niin justiinsa. Defend yourself immediately. They laugh at you. Okei. Come on, operator, tell them to stop. This is serious. Voinko mä olla... Mitä jos mä oonkin ensimmäinen, joka on koskaan? Mä otan ton. He's asking you to stop. Says this is serious. Of course it's serious. He lost his fucking badge. Satellite officer Vicmar concurs. Losing your badge is serious. Over. Can we just move on? I want to get it reported and be done. Ehkä mä otan ton aika. He says this has probably happened to other policemen before him and laughs sarcastically. Oh god damn it. Is he fucking kidding? The whole station's gonna be dicked for this. God damn it. Mä mietin, että jos on feilaa, niin luuletko sit, että sun nimi on Dick Mullen? Sä mietit, että sillä on kirjoja kirjoitettu susta. Satellite officer Vicmar is wondering if you might be joking and adds that this tarnishes the reputation of the entire station. Over. Oh god. Mullen dicked us. Hei, mun brainstormi toimi. Can we just move on? 10-4, I hear you, officer. I'm just going to make a note here that you are in pursuit of your misplaced badge. Over. Fuck me. Mac, come here. You've got to hear this. Dick Mullen lost his badge. God damn it. God damn it. What's going on? Super Cop here lost his badge. He lost his what now? His badge. He lost his goddamn fucking badge. Could you all please just stop saying you lost his badge for a moment? He asks you to please stop saying he lost his badge. Why? Did he find it? Joo, mä en tiedä omaa nimeäni. Mulla on niin iso keitto ollut, että mä en muista mikä se on. Sergeant Person was wondering if you found your badge yet. Over. En löytänyt. You don't have a comeback. Ei! It's hard to think like this. Jos meidän motoriikka olisi parempi, ja sen myötä meidän reaktioaika olisi parempi, niin me oltais keksitty joku hyvä comeback tähän, mutta koska mä feilasin nopaheita. He's not replying. Looks like he's still looking for it. You can hear laughter in the background. Enough with this now, I have other things to discuss. 10-9, come again. I didn't get that. Over. Animated conversation in the back is making difficult for me to hear you. New heights even for Captain Sober. Ask him. Ask him if he's lost his gun too. Oh god. Sergeant Person wants to know if you lost your gun too. Over. Check your pockets. Check your... Holy fuck. You don't know where it is, do you? Oh my god.
Oh god, it's not here. Okay, it's gone. Your gun is most definitely gone. Tää oli farssi. Chatti, tää oli ihan täysin farssi. Oh my god. Don't sweat it, Pelataan. You don't need a gun to have fun. We can still have fun. It's not all over. Oi vittu. Ja koska tosiaan niin mun psyyke on kova, mun Inland Empire, eli tää mun mielikuvitus on kohtalaisen kova, niin mä kyllä käyn myös keskustelua Kravaattinin kanssa, ja Kravaatin mielestä ei ole mitään hätää. Ei ole mitään hätää, vaikka ei ole asetta. 10-9, come in officer. Did you get my question? We were wondering about your gun. Over. Okei. 28%, draama 2. Voidaanko me saada? This is red check. It cannot be retried. Saadaanko me tehtyä tätä? Go for it. Even before you can get the words out, everything gets scrambled in your brain. No, of course I didn't lose my gun. Fuck it, I didn't lose my gun. He says he didn't lose his gun. Or his fun, whatever that means. Ask him to describe it. His gun. Not his fun. Just the gun will do. Come on. Satellite Officer McLean requests a description of your weapon. Over. Oh, request a description, huh? We'll give him one. Describe the plasma gun. Okay, plasma gun. Starter is massive, got flared cooling vent along the front and hydrogen flask sticking out too. Ties mä voidaan kysyä Kimiltä, mitä sillä on, mutta mä lähden kyllä tähän mukaan. Mä kuvailen sille mun plasmagani. 10-9, come again, please. Over. I got the magnetic accelerator, an arc that accelerates the energized ball of periwinkle blue hydrogen-based plasma to near light speed. I'm going to need to put you on speaker for a second. Over. In contact, it detonates with the power of dying star, erasing every living thing from existence. Oh, did I mention it? It is dripping with the sexy blue plasma. The officer is describing his genitalia in exaggerated terms. Over. Oh god. Host in heaven. Did he lose his gun and his mind? Dear God, he lost his gun. Tää on huono tilanne. Niin, mitä näitä sukat on tilanne? Mä en tiedä, onko meillä sukkia. Kai meillä täytyy joku sukat olla. This isn't really a laughing matter. Mac can face a giant of Coco Nur by himself, but Disco hit him piss his pants. Oh, I can't. Fuck. He lost his ass, but he still got his wiener. Oh, man. I'm not going to. Ask him. Sergeant Orson here is wondering if you are still in possession of your genitalia. Over. I left it at his mama after I fucked her ass all night. Tell him that. That's a negative. Not going to say that. Over. Aha. Nyt Jule, sä et ole yhtään mun puolella tässä. What's he saying? Share with the class. He said he sodomized your mother. The prick ate Mama's vanilla waffles at the captain's birthday party. Some nerve he's got. Sure her vanilla waffles were the only thing he ate? Shut up, Chester. Mun mielestä ihan hyvä comeback kuitenkin. Ihan hyvä This is my comeback. mom we're talking about. Ai vittu. Tell him to apologize right now. Sergeant Orson requests that you apologize for the claims that you made about his mother. Over. Niin. If you don't like the Fallout, maybe don't fuck with the Firewalker. Näinpä. Like he says you shouldn't have antagonized the Firewalker in the first place. Who? Kutsunko mä itteeni tosiaan Firewalkeriksi? Satellite Officer V. Firewalker. I'm afraid he might be referring to himself as Firewater, sir. Firewater? Halo? Ei? Firewater? He's lost it. Fuck Tota it, on kyllä tell him to farssi. find his goddamn Tää on badge mun and go. mielestä ihan täysin The only farssi thing tää. that matters. Oh my god. Satellite Officer V. Okay, I heard him and I'm on it. 10-4, affirmative. Officer is in pursuit of his firearm. Oh, God,
The man is fighting back tears. Officer, do you need further assistance? Over. Kehataanko me kysyä niin... rahaa. Siihen hotellihuoneeseen. Meidän Hallinen kanssa tervehdys, hei. Tosi sori, joo, me rikottiin meidän Pelin käsikirjoittaja Wikipedia-sivulla. Kurvits claims to have developed the Elysium world since he was 15 or 16, originally inspired of the bootleg Finnish middle-age roleplay system. Joo, sehän tosiaan virolainen lähtöisin taitaa olla tää pääjätkä. 10-4, I hear you. Katsotaan I don't have the authority to grant your request, but... Siis tää on ihan helvetin kova peli kyllä. What does he want now? He's asking for money. Is he fucking kidding? I don't think he is. Don't give that asshole anything. He's just gonna drink it all. En. Mä lupaan, mä en juo niitä. Alright, that's a negative on the additional funds, sir. Over. It is paramount to the investigation that you grant me more money. He says it's important to the case. He isn't getting a red cent. You can tell him that. Okei. Request denied, sir. Yritin ainakin. En varmaan rupea kerjäämään. Mullakin on joku, siis tän näköinen kaveri. Meilläkin on ylpeys. Me ei ruveta kyllä me jotain keksitään. Me kerätään vaikka niitä pulloja sitten, jos ei muuta. Anything else, sir? Over. This might sound odd, but there's personal details I like to discuss. Okay, 10-4, sir. I hear you. Relay your question. Over. Okay, Wait. Before you say anything stupid, think it through. I need information, not fear. Be smart about this. Ask if he's there alone. Ei se oo siellä yksin, me tiedetään se. 10-4, sir. I'm not hearing your question. Name, rank, date of birth. Please refer to me in a full name in the future. Any news about my family? Mä otan ton. Hold on, are you alone in the room? I need some confidential information about myself. That's a negative, sir. I got a 10-12 here. Over. Okay. I want to know if you got my badge's description right in your report. Could you read it to me? Name, rank, date and birth. Toimiko tää? What? What is it? He's still on the line? Nyt Jean, lopeta. He wants to verify the information on his badge. But of course, it says Dick Mullen, High General of the Revacholian Cavalry Force. Ei tää toimi. Tell him to stop wasting time. Okay. What do you need, sir? Over. Ehkä mä selvitän jotain toista kautta. Understood, sir. Over. Okei. Yes. Kiitos kaikille. Roger that. 10-10. Over and out. Kiitos. 18 kilometers to the south, in the 41st Precinct's relay booth, a small crowd has gathered around Communication Officer Jules Oldboy Pidier, around a dozen cops. The small room is filled with cigarette smoke, abuzz with laughter, when Officer Judith Minot enters. Her left arm is in bandages, and her hair trimmed short. What is going on here? Did something happen? What happened is my partner made contact. It's not good. He's lost his badge and his sidearm. He seemed confused, delirious even. He stops to think. Mac, the torso Torson, is finger-fucking his fist, laughing hoarsely and apparently telling some dirty story to his partner, Chester McLean, near the entrance. Yeah, Mullen was fucked, all right. Sounded fucking drunk to me. Yeah, Mac's right. This was some gnarly shit there. I mean, before he started begging for money. Siis mun vähän käy sääliksi tätä Enough! None of this is funny. It's fucking sad. That's what it is. He's a cop. He's one of us, goddamn this. Ja ilmeisesti vielä aika hyväkin poliisi ennen tätä breakdownia. We must help him. Niin. Judith Minot. Police black shoes. There's a quiet firmness on her voice when she speaks. Yeah?
How do you fucking plan to do that, huh? Get him off the drink? Go jogging with him in the morning and Siis onko get him sillä on puhelimessa vielä carriages? vai kuuntelenko mä näitä He's jotain a lost omia man. juttuja? I just know we can't give up on him when he's at his weakest. Niin. You wouldn't. The crowd in the room has started fidgeting uncomfortably. Someone's trying to slip out unnoticed. Mac, man the door. You know what he told me? I don't want to get better. I want to get worse. Those were his words. He sighs heavily and turns to address the room. This shit does not leave this room. Not a word of this to the captain. Or anyone else. We'll give him a couple of days to pull his shit together. Meitsi pystyy siihen. Mä luotan itteni tähän. Good. Okay, everybody. Nothing but a prank call here. We all got our laughs. Now get back to work. Far north, on the other side of the motorway, the officer quietly hunches with his hand in the motor carriage. Joo. Niin mä laitan nyt kiinni toistaiseksi. Mä soitan sille naiselle, mutta soitan sille ensi jaksossa, koska tästä tuli aika pitkä. Tästä jaksosta tuli aika pitkä, on tää ajatus tästä nopeata. Volumetric shift compressor. Eli me ollaan saatu nyt niin sanotusti meidän paskakasaan. Scientific news from Revachol West today, where a police officer's shit has been observed at a pressure of around 495 gigadecimals. These metallic hydrogen levels of shit togetherness were thought to exist only at the center of collapsing stars, not law officials. It remains to be seen how long the shit singularity lasts. Accept. Kiitos. Se on nyt done. Se on nyt done. All bonuses from the door to endurance white checks unlocked learning cap to endurance race 4. Jos mä otan tän forget, niin onko se, että se niinku unohtaa tän kokonaan? Että tää buffi lähtee kokonaan pois. Pidetään sillä toistaiseksi. Mut joo, hei, mä lopetan tähän tämän jakson tällä kertaa. Ja ensi kerran niin soitetaan sille, kuka ilmeisesti soitti poliisit, ja sit mennään kattoo sitä ruumista uudestaan. Ei saa mitenkään takaisin ne avaslotti. Okei, selvä homma. Mut hei, nää kaikki ensi kerralla nähdään sitten. Hei!